Moi. Tänään olemme matkalla. Tänään olemme matkalla. Iik. Matkalla. Mitä matkalla tarvitaan? Voi olla, tarvitaan ainakin matkalaukku, lippu, voi olla suunnitelma, idea, ehkä ystävä. Mitä matkalla tarvitaan? Mitä sinä ajattelet, että matkalla tarvitaan? Voi olla, mä menen asemalle ja kysyn, saaks täältä lippuja? Saaks täältä lippuja? Lippu, lippuja. Mistä sä ostit sun liput, matkaliput? Mistä sä ostit sun liput, kaikki liput? Sinulla on. Mistä sä ostit sun liput? Mä ostin mun liput netistä. Mä ostin ne internetistä. Hei, katso. Matkalaukut. Matkalaukut, kaikki. Ne tulevat tuolta liukuhihnalta. Ne tulee tuolta liukuhihnalta. Otetaan matkalaukut meidän mukaan. Kun me matkustetaan autossa, tavallisesti autossa on koko perhe. Voi olla takapenkillä lapsia. Voi olla äiti, isä, voi olla koko perhe. Mitä tarvitaan, kun istutaan autossa? Ehkä bensaa. Tarvitaanko bensaa? Onko autossa tarpeeksi bensaa? Pysähdytäänkö me tankkaamaan seuraavalla pysäkillä tai seuraavalla huoltoasemalla? Onko sulla eväät, meidän oma ruoka? Onko sulla eväät mukana? Normaalisti emme sano eväs, yksi eväs, vaan eväät. Joo, mulla on kolmioleipiä ja kokista mukana. Lapset ovat tyytyväisiä, kun mulla on eväät mukana. Mutta kyllä käydään juomassa kahvit huoltoasemalla. Stopataan huoltoasemalle, juodaan kahvit. Joo, mulla tulee pissat housuun ihan kohta. Mennään nopeasti. No nyt on vähän probleemia. Hei, etkö sä osaa vaihtaa vaihteita tässä autossa? Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen. Miksi sä ajat kakkosella? Vaihda vähän vaihteita. Et sä voi ajaa vain kakkosella koko ajan. Hei, katso, tuolla tulee poroja. Käytä jarruja. Käytä sun jarruja. Ei, kun siellä on isoja hirviä. Isoja hirviä, ei poroja, vaan isoja hirviä tulee vastaan.
Käytä jarruja. Jarruja. Stop. Jarruja. Mun isä ei koskaan käyttänyt autossa turvavöitä. Turvavyö. Turvavöitä. Mun isä ei käyttänyt turvavöitä. Mutta nyt, jos poliisi tulee. Jos poliisi tulee, saat sakot. Poliisi kirjoittaa sakot sinulle. Jos sinä et käytä turvavöitä. Voi olla, täällä on turvavyöt. Ei vielä, mutta varmasti nainen ja mies laittavat. Lapsella on varmaan turvavyö siellä. Kun me ajamme autolla tietä pitkin, on usein paljon tietöitä. On remontti tiellä, on tietöitä. Tietyö, tietöitä. Ja koska ajan nopeasti, sama kuin tämä mies, pelkään poliiseja. Minä pelkään poliiseja. En halua sakkoja. Kun minä matkustan bussissa, siellä matkan aikana on aina, mikä on stoppipaikan nimi? Pysäkki. Minä ostan matkalippu, matkakortti. Tämä on bussi. Kuka ajaa bussissa? Täällä näkyy. Bussikuski. Matkustaja istuu bussissa. Bussissa on etupenkki, takapenkki, joskus vessa. Mitä bussissa on? Tässä bussifirmassa on tosi komeita bussikuskeja. Tosi komeita bussikuskeja. Kuski. Komea. Mutta kun minä istun bussissa, minä inhoan etupenkkejä. Etupenkki. Ensimmäinen tuoli autossa. Minä inhoan etupenkkejä. Minä istun aina bussissa takana, takapenkillä. Koska minä inhoan etupenkkejä. Kun minä menen bussiin, minä kysyn, tai menen tähän matkapalvelutiskille. Saaks täältä bussilippuja? Mä haluan. Saaks täältä bussilippuja? Voin kysyä myös, onks täällä wifi? Haluan käyttää tablettia, mutta mulla ei ole omaa wifiä. Onks teillä vessa? Onks tässä bussissa roskista? Mihin minä laitan roskat? Onks täällä roskista? Tai jos minä istun bussissa Lahdesta Rovaniemelle, onko sama bussi koko ajan? Onko sama bussi vai onko vaihtoja? Esimerkiksi Oulussa. Täytyykö vaihtaa yhdestä bussista toiseen bussiin? Onko vaihtoja matkan varrella? Onko vaihto? Onko vaihtoja?
Esimerkiksi Oulussa. Onko onnibussissa halpoja lippuja? Halpa lippu. Onko halpoja lippuja? Sitten kun mä istun bussissa, niin mä katselen ihania maisemia, kauniita maisemia. Ihania maisemia. Kiva istua bussissa. Pysäkki, pysäkki, pysäkki. Pysäkit vain menevät ohi. Ja minä katson kauniita maisemia. Maisema, maisemia. Me ohitamme pois, pois, pois paljon pysäkkejä. Pysäkki, pysäkkejä. Ohitamme paljon pysäkkejä. Asemalla. Asemalla voin kysyä, missä täällä on junia tai laitureita? Missä on laituri numero 1? Tai pääseekö tästä laiturilta 2 junaan Riihimäelle tai Pietariin laitureille? Minä menen laitureille. Mitä minä kysyn asemalla? Jos menen palvelutiskille, voin kysyä, oisko täällä lippuja Helsinkiin? Minä haluan mennä Helsinkiin. Lippu, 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 lippuja Helsinkiin. Oisko täällä lippuja Helsinkiin? Tai mistä mä voin ostaa lippuja junaan? Saaks täältä myös bussilippuja? Mä haluan ostaa lippuja junaan ja mä haluan ostaa lippuja bussiin. Meneekö täältä junia Rovaniemelle? Meneekö täältä junia Rovaniemelle? Juna, junia. Meneekö täältä junia? Paljon junia. Enemmän kuin 1 Rovaniemelle. Oi ei, mulla on monta painavaa matkalaukkua. Mä en jaksa, mulla ei ole energiaa kantaa näitä painavia matkalaukkuja. Matkalaukku. Matkalaukkuja. Ei ole energiaa. En jaksa kantaa painavia matkalaukkuja yksin. Voisitko auttaa minua? Tai pitäisitkö mun laukkuja? Pitäisitkö vähän aikaa mun laukkuja, kun mä etsin, missä mun matkaliput on? Mun taskuista mä etsin, missä mun matkaliput ovat mun taskussa. Aha, täällä. Ja koko ajan puhelimeen tulee WhatsApp-viestejä. Koko ajan puhelin piippaa. Tulee viestejä. Ja pian konduktööri, virkailija tulee katsomaan meidän lippuja. Ja mulla ei ole aikaa kaikkeen. Hei, mulla on kännykässä tekstiviesti. Matkalippu on kännykästä. Hyvä, että tulee viestejä. Junassa.
Tässä junassa en nyt näe, mutta on paljon vaunuja. On monta vaunua, paljon vaunuja. Mitä junassa vielä on? Normaalisti on yksi ravintolavaunu, yksi kuljettaja, paljon matkustajia. Entäs vessa, penkki, käytävä junassa? Tykkäät sie matkustaa junalla? Mie tykkään, koska ravintolavaunussa saa istua ja juoda kahvia ja olutta. Ja mie tykkään rautatieasemista. On kiva istua asemalla. Oot sie joskus matkustanut yöjunalla? Yöjunalla. Junassa voi nukkua yöllä, lukea lehtiä, lehti, lehtiä tai kirjoja ja syödä karamelleja, karkkeja. Voi syödä karkkeja. Tässä junassa voi olla, on paljon vaunuja. Ja rautatieasemalla on usein paljon raiteita. Tässä on ehkä raide 1, raide 2, raide 3, raide 4, raide 5. On paljon raiteita. Ja tämä juna lähtee laiturilta. Laiturilta 2 esimerkiksi. Jos sinä matkustat lentokoneessa, lentokoneessa on myös monta tuolia tai penkkiä. Siellä on työssä lentoemäntiä, yksi kapteeni. Lentokapteeni. Täällä on pyöriä. Kaksi siipeä. Mitä sinä puhut, kun sinä matkustat lentokoneella? Tykkäätkö sinä matkustaa lentokoneella? Minä tykkään kävellä lentokentillä. Maailmassa on paljon erilaisia lentokenttiä ja minä tykkään kävellä kaikilla lentokentillä. Pariisissa ja Lontoossa ja Helsingissä ja Bukarestissa ja kaikissa paikoissa tykkään haistella ilmaa lentokentillä. Lentokenttä. Lentokentillä. Mutta mua vähän pelottaa, vähän pelkään istua lentokoneessa, koska aika usein sattuu onnettomuuksia. Voi olla lentokone putoaa. Sattuu onnettomuuksia. Joskus on halpoja hintoja, kun sinä haluat matkustaa. Mä olen vähän seurannut Ranskan matkojen hintoja
tai Espanjan matkojen hintoja? Jos haluan mennä Espanjaan, nyt on paljon edullisia matkoja Barcelonaan. Minä ostan liput. On paljon edullisia matkoja Barcelonaan. Matkoja. Edullisia hintoja. Voin löytää, kun katson lehdestä. Ja sitten minä olen hotellissa. Minä voin kysyä täältä respalta. Reception respalta voin kysyä, mitä täällä hotellin lähellä on. Onko palvelu? Onko ravintola? Onko kuntosali? Onko nähtävyys? Kaunis paikka. Mitä sinä haluat nähdä? Museo? Voin kysyä. Tai mitä hotellissa on? Ovet ovat täällä ainakin. Ovet ovat puhtaita ja lasisia. Kaikki virkailijat, henkilökunta, virkailijat ovat ystävällisiä. Huoneet ovat siistejä. Huoneet ovat siistejä. Mutta hinnat täytyy maksaa aika paljon. Hinnat ovat aika korkeita. No, minä kysyn respalta, onkohan täällä hyviä ravintoloita? Ravintoloita. Onkohan täällä kuntosaleja? Minä haluan mennä kuntosalille. Onkohan täällä kuntosaleja? Tai mitä muita palveluita on täällä meidän hotellin lähellä? Onko nähtävyyksiä, turistipaikkoja, nähtävyyksiä? Voisitko kertoa minulle? Paljon on erilaisia sanoja, pieniä katuja ja ovia. Kun me matkustamme, tarvitsemme paljon erilaisia sanoja. Se on mysteeri, miten me puhumme. Nyt varaamme liput ja lähdemme katsomaan matkojen hintoja. Ehkä me matkustamme junalla, koska rakastamme vaunuja tai ravintolavaunuja ehkä enemmän. Tai voi olla, että bussimatka sopii meille paremmin, koska siellä on komeita bussikuskeja. Voimme valita sopivan matkan.